They're fury with the match. Yeah. Thierry wanted us to go farther out. There's something like camp. Kai tota niinku turvallista. Siinä on pikku lapsi vielä, jos joku tekee sen. Hyvä Warriors! Name on the ball! Supporter! Winner! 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 Go back! Go back! Pick it up! Go, go, winner, winner, winner! Hello, what's that, guys? Startled deer. So almost a deer. Oh, yes, please. Next second. Don't want to see the deer. You can actually smell it before I drag it. Come on, lady! Yes, beer. Actually, I can smell it. Beer. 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 Fede, are you making a soundtrack for the film? Yeah.
I'll take them all, but
it's hum to fame. Rather more than a mouthful's really your way. Tears and beer, tears and beer, that's what life's all about. This ain't the same song. No, it doesn't matter, this is good. This is the power of play. Yeah, this is. Yes! If I had a beer, I would. I feel lonely drinking by myself. But it is now. And we'd love to do that to you, wouldn't we, if you'd have us. That'd be a great song to usher in them laws, right? It is me. What's next? More country style music. There's more scars on the back. Just called beer. Why? What was the scar band actually look like? It can fit. Real beer. Yeah, but it's real. Yeah, that's good. I'll take him that. Oh,
lager beer. Lager, lager, lager beer. No thanks, I have a beer. But the Det är det som
still go. I would be tenacious and Yeah.
Yeah.
Mua pian lähti pois. Tuotte käsiaukku. Ootte vihreän kumilaukun sisällä. I can't. I don't know how to do it. When you menu, you go up. You at least get some from the artist. Pitkä matka juossa. All the way! Yeah!
Eikä niin vaikea, että mulla on vaan ihan semmonen ärsyttävä epävarmuus. Stroke it back. Thank you.
No, let's give up. Full back. Better wing. You go top.
Se on ihan suuri.
Vaan käteen. Mä yritin, mutta mulla oli se äksy tota. All that pressure you have now, girl.
Big scrum, ladies! Good tattoo! Hei, paljon meillä on peliaikaa jo? Kyllä tämä on, mutta etteikö te ole tehnyt kaikki vaihot jo? Veera, hyvä, hieno try! Eikö se ole vingi? Vai mikä se on? Yritys ja tyritys samassa. Mutta se on bench. Joo. Kiitos. Noin suunnilleen. Ei saa hirveän kauan, vaan mä kyllä. Mä tarvitsin sitä kastelua. Joo, tuu tonne. Okei. Heitä sen vaan. Heitä sinne vaan. Miksi haluan mennä? Etkö saa mennä? Miina tai miksi? They don't have pop. I didn't do first, but I did. Pilkka. Sen verran, että se keittää sen mitä fiilis? Mitä fiilis? Pelistä helpotaan. Tänne käyttää kenkäpoja. Tässä on toinen jääpussi. Kannattaa pitää se kompressio sinne päälle. Lämpenee. Parinkin niin saa pitää pitää. Mä toin mukana! Joo, mutta sit tähän rikotaan jo. Tänne pikakylmäpussi. Peruta linja. Hyvä tyttö! Kannattaa vaan laskea se, koska nyt jos sä pidät jalkaa ylhäällä, niin se jalka joutuu tekemään töitä, jolloin käytetään lihaksikieltä ja veri. Ei vaan hiiliä, niin kuin ennen peliä. Peli. Joo, se on se meri, niin mä tein paljon siihen jalkaan. Tampere on.
Siitä mä oon yllättynyt, että toi Tampere teki.
Ja siis sille, että Tampere oli hyvä, mutta oli se merkki, että oli silleen, että oikein näitä Että se tavallaan ei pelattu niin hyvin.